Tervehdys! Lähdettiin pienelle testiretkelle testaamaan paria juttua. Toki tuota fillaria extra wheelin laukuilla, mutta sit myös tätä uutta kameraa. Ja tästä kamerasta mun on kiittäminen Torkkel Oy:tä ja Kimiä, eli GoPro Max. Tästä eteenpäin alkaa munkin videolla sitten vähän uuden näköistä matskua tuuttaamaan pihalle, kun on 360-asteinen kamera mukana. Saa nähdä, mihin kaikkeen tää kapistus taipuu. Mutta tällä retkellä vähän kuvaillaan tällä ja katsotaan, mihin tää taipuu. Mutta pääpaino kumminkin retkellä on niin kuin noitten laukkujen testaaminen. Mutta mikäs tässä oli tänne Karkkilan Karjajoen varteen tulla vähän sunnuntai-aamuna vähän aamupalakaffeja keittelemään. Aamupalaleipiä syömään. Samalla kun näitä uusia vekottimia tässä testailee. Tai ennen kuin niitä testailee. Mutta tosissaan, kyllä imee tavaraa noi kapistukset. Mulla on nyt tossa takana 2x50 litran säkit. Mutta tuohon saa myös 25 litran laukut myös tuohon taakse. Muutama viikko takaperin kaverin kanssa tehtiin tuonne Järvenjäälle ja muutamalle laavulle semmoinen pien retki. Ja siellä mä vedin 25 litran laukkuja tuossa takana. Mutta nyt mulla on ne 25 litran laukut täällä edessä. Ja tuossa takana yhteensä 100 litraa. Ja tuohon nyt mahtuu sit tavaraa. Niin kuin mulla on ollut vähän tapana näillä reissulla, niin mukana sitä kuljettaa. Viimeisillä hiiloksilla vielä lämmitetään vähän tota kuivaa ruisleipää. Ja vähän puuta perään, että saadaan poltettua kaikki tikut pois. Ei tarvi kotia kulettaa. Ui. Jees! Mä hörppään tässä kahvi ja syön aamupala. Niin katsotaan sitten pikkasen tarkemmin vielä tätä extra wheelin kärryä. Että miltä se niin kuin näyttää niin kuin tolleen lähietäisyydeltä. Miten siihen saa laukut kiinni. Ja miten toi kiinnitetään itse extra wheel tohon pyörän persiiseen. Jes, jatketaan kohta. No niin, nyt on aamukahvit juotu ja leivät syöty. Niin päästään vähän paneutumaan tähän extra wheelin härveliin. Se on kyllä ihan pakko tähän alkuun mainita, että toi seuraa tosi hyvin perässä. Se on lyhyt, niin se seuraa tosi hyvin perässä tuolla kapeillakin poluilla. Et se ei kauheasti niinku haukkaa jyrkissäkään käännöksissä. Hienosti pääsee puut ohittamaan. Toki nyt kun on noin 50 litran laukut, niin siihen tulee jonkun verran leveyttä lisää, mutta hienosti seuraa perässä. Toki se ylämäkeä ottaa ja vähän hidastaa, koska onhan siinä painoa jonnin verran takana. Riippuu toki mitä ton sisälle laitat. Mutta oikeastaan kaikki lähtee siitä, että et mene tonne extra wheelin sivuille ja siellä on hyvinkin erilaisia noita lisärenkaita, monen eri levystä ja monenlaiseen pyörään. Mutta sit kun valkkaat sen, että mihin pyörään sä sen haluat, niin sen jälkeen se lähtee siitä, että tarvii valita sieltä sivustolta niin läpi akseli. Ja niin kuin itekin sieltä otin läpi akselin tähän Dudeen, niin tässä läpi akselissa on tämmöset navat, tapit, mihin sitten tulee tää ite extra wheelin haarukka kiinni. Ja kun se
akseli on saatu sinne sisälle, niin sen jälkeen tää on helppo tän asennus kuin mikä. Katsotaas vähän lähemmin. Tässä kohtaa on helppo, että mä otan myös tän itse kärrin tästä haarukasta irti. Näkee vähän paremmin. Elikkä itse kärri on tän näköinen laukkujen kanssa. Ja tätä on tosi helppo myöskin siirtää paikasta toiseen. Ihan niin kuin työntämällä. Et jos sulla on leiri jossain vähän ikävämmässä kohtaa, niin sä voit ottaa kärryn irti tuosta pyörän perästä ja työntää tän sinne leiripaikkaan erikseen. Mutta tämä lähtee näin. Levittämällä vaan tätä haarukkoa. Elikkä tää on oikeastaan se pääkapula, minkä avulla toi extra wheel tonne taakse laitetaan. Tän läpiakselin lisäksi. Ja tosissaan toi läpiakselihan voi olla tuolla koko ajan, että ajat sit huviajoa tai mitä vaan, työmatkaa, whatever, niin olkoon siellä. Ja sit kun lähdet retkelle, niin sit lyödään tää vaan kiinni. Näin. Niin se on siinä. Itse tän takarenkaan kiinnittäminen tohon vaatii pikkasen enemmän efforttia, mutta helposti sekin käy. Ensiksi asettelee sen tuonne alahuhlaan kiinni ja sitten vääntää paikkaansa. Niin se on siinä. Sen enempää se ei tarvi. Ja näin easy. Se on myös ottaa tuolta paikastaan pois. Tää on ihan julmetun kokoinen tää säkki, mut mulla menee ihan heittämällä tänne noi talviriippumattovermeet. Underblanketit, talvimakuupussit, tarpit, kaikki. Ja vähän vaatettakin. Eikä tarvii niin hiivatin tiukkaan niitä edes yrittää tuupata. Ne menee kaikki tähän. Ja täältä takakannesta löytyy tämmöset kiinnityssysteemit. Eli täällä on kolme kiinnitystä, mitkä tulee tänne kolmeen eri pisteeseen tänne itse extra wheeliin kiinni. Ja sit vaan tommonen pie muovilärpäke, mikä sit tukee sitten, ettei toi alapää lähde heijaamaan tuo. Nää kiinnityshommat toimii silleen, kun sen tangon saa tonne laitettua, niin tää vaan pyöräytetään tää klipsi sitten sen tangon ympärille. Niin sit se ei pääse pomppaamaan sieltä pois. Laukuista toki vielä sen verran, että tää on tämmönen rullattava malli, helppo sulkee ja tosissaan leveyttä riittää vaikka makuualustan laittamista varten. Mulla on vähän liian vähän tavaraa mukana, ei meinaa oikein riittää nää kiristysjutut. On aivan minimissään, joten säilytystilaa riittää enemmän kuin tarpeeksi. Heitetään se kiinni sitten seuraavaksi tuohon. Ja laukun kiinnittäminen. Eli huolehtii vaan, että nämä klipsit on auki ja sitten asettelee ne huolellisesti noille tarkoitettuihin kohtiin. Samalla kun toi muovilirpake lipsahtaa sitten tuonne alimman tangon alle. Näin. Sitten vaan napsautetaan nää kiinni. Ja tosissaan täällä edessä mulla on sitten vielä noi 25 litran tarakkalaukut. Niissä on samanlainen kiinnike kuin tuolla takana. Joo. Mitäs muuta? Ihan näpsäkät heijastimet niissä on edessä ja takana. Turvallista sit tuolla tien päällä. Ja vesitiiviitä kapistuksia ovat. Niissä pitäisi kamaat pysyä kuivana. Mutta siinä noin niin kuin pikaisesti, minkälainen on extra wheel. Mutta nyt lähdetään sitten seuraavaksi testaamaan tuota GoPro Maxia. 360 kameraa. Ja nyt kun on päivä vähän valjennut, niin
on tarpeeksi valoa täällä, niin silläkin saadaan varmaan ihan hyvää kuvaa aikaiseksi, mutta lähetään testaamaan, mihin se taipuu. Kiitos Kim, kiitos Torkkelo Oy. Ettepäin. Sellainen huomio vielä tähän väliin, että jos sun tarvii pysähtyä, niin kuin sun usein tarvii polun viereen, niin tämän voi kaataa ihan tämmöisenä maa. Näin. Ja sit kun oot taukos pitänyt, kaivannut laukusta jotain, käynyt puskassa, niin sit sä voit vaan nostaa pyörän rauhassa pystyyn ja jatkaa matkaa. Hui, nousehan se. Jees, nousee se. Aika jyrkänkin mäen ylös. Luomunakin. Mutta pistähän se pikkasen lähettää. Ja niinhän se pitääkin. Onks joku väittänyt, että tän pitäis olla helppoa? Jees. Mä palaan vielä hetkeksi tohon joen varteen kuvailee maisemia ja ajoa. Niin palataan vielä toviksi polun päälle. All I wanna be, I do.
Ja yksi vinkki vielä. Jos sulle tulee este, että jostain syystä sä et polulla eteenpäin pääse, niin tää voi olla vähän kinkkinen peruutettava. Mutta silleen se onnistuu. Nostat pikkasen fillarin satulaa ja käännät pyörän. Niin, matka voi taas jatkua. Hui, lämmin tulee tässä polkuja pitkin mennessä, kun on niin lämpöisesti päällä. Aamulla oli pientä pakkasta ja nyt tossa leirilläkin niin ihan tuommoista jäätävää tihkua. Kaikki paikat jäässä, niin täällä vähän heittää plussan puolelle. Muutama sananen siis myös näistä. On niinku Vaudelta tämmönen ajokevyt toppa, takki. Ja mulla on täällä alla vaan Kelin merinovillaa. T-paita ja pitkä hihane. Ei ole niin kuuma yläkerrassa, mutta alakerrassa on vähän kuumempi. Nää mun pitää ottaa pois kokonaan. Vaikka täälläkin vetoketjut on sivuissa, että olisi vähän hengitysaukkoa, mutta ei auta. Tämmöiset toppasortsit. Oikeesti alkaa keittää. Tämmöset toppasortsit. Kylmille ilmoille ihan äärettömän hyvät. Koska niin kun, sit kun lämpötila menee sinne -15, 20, 25, niin reisiin ja takapuoleen se aika kovin käy varpaitten lisäksi toi viima. Niin näillä sortseilla blokkaa sen viiman reisiltä pois. Nyt mä heitän ne tonne taakse ja jatketaan vielä tovi matkaa. Ja samalla tulee nyt testattua GoPro Maxin äänen talteenotto. Kuinka se toimii? Noi kahvinkeittokuvat tuolla leirissä, niin ne mä otin mun uudella GoPro 10, missä on uusi semmonen media mode päällä. Verrattuna aikaisempaan siihen 8, niin tässä on vähän tehokkaamman näköinen toi tuulen suoja. Ulkonäöllisesti. Itse tekniikan puolesta mä en juuri tästä tiedä, että kuinka paljon parempi tää on. Mut se sitten varmaan jää noilla tulevilla videoilla nähtäväksi. Niin. Sen pitäisi ilmeisen hyvin tallentaa ääntä. Mutta tässä on vähän vertailua sitten. Raaka mikki, GoPro Max ja sitten noi GoPro 10 media modin kautta tulleet äänet. Jes, Hikistä puuha! No niin, se olisi testilenkki tehtynä. Kaikki nämä ajo GoPro Max tai 360 kuvat on otettu tämmöisen selfietikun kanssa. Mä oon vähän laitellut sitä tossa fillarissa minne sattuu kiinni ja välillä pitänyt pikkasen kädessäkin. Nää on tämmönen teleskooppivartine. Aukeskohan toi viimeinenkin vielä tuolta? No ei tietenkään. Niin. Tällä saa itteensä pikkasen etäisyyttä. Vähän tää on tämmönen vopeli. Eli päästä kun pitää kiinni tai se jossain kiinni, niin tää alkaa aika hyvin heilumaan tässä. Et nähtäväksi jää miten se vaikuttaa sitten tuohon itse ajokuvaan, että kuinka vahva se vakain siinä on. Vaikka tää heiluu näin. Tätä saa vielä metrin verran pidemmäksi, mutta sitten se menee niin ohkaiseksi toi tikku, että sitten se on ihan holtiton. Mutta tää pari metriä riittää mainiosti. Ja ilmeisesti tämän tikun pitäisi hävitä tosta välistä. Jes. Me kuitataan nyt tähän tää homma, tää video. Jatketaan taas seuraavilla videoilla. Jos tykkäät, panna peukkua,
se on hyvä juttu. Ja pistä kanavatilaukseen. Nähdään seuraava video. Se on moi.